Na pivnou putu. Na pivnou putu. Miks on nii punane? Miks sa oot ise takumikku on siukse... Issand jumala, vaata. Näed. Ma filmin. Ei ole normaalset ahvit. Ahvit on inimesed. On vä. Kas sinä oled ka ahve? Ei ole. Me muutimme ilmeen. Ja nyt leitin tänne pani suu. Meidän isä oli ahve. Pane YouTube. Varsti lentä pitää. Mis sen nii noirattat? Sä oot suuremmaksi sinne. Mitkä siinä on kohuoli? Mä ootan kyllä no. Mä en tiedä, miten ne tehtävät ne suuruus. Mä ei voi sanoa. Tää ei yltse liikuu. Tulee tytrakut siihen. Missä on se silmät sorkit niimoodi? Vaata on nagu inimene tehtävä silmätesse. Tää on nagu liikku. No nyt tulee peli yksi hetki. Se siellä on se. Vaatta.